Kuten varmasti moni on nähnyt noissa uutisissa nyt lähipäivinä, että näillä Boeingin lentokonemalleilla on ollut taas hyvin paljon ongelmia. Ja näitten seurauksena mä ajattelin tehdä tämmösen hassun hauskan videon, missä mä jaan mun vanhoja omia lentokokemuksia, ja nää ei tosiaan sit oo mitään semmosia, että joo, lentokone meni väärinpäin alas ja räjähti. Et nää ei oo mitään semmosia, vaan nää on tämmösiä vanhoja, hauskoja kokemuksia, mitä on tapahtunut lennon aikana. Ja tässä videossa tosiaan mennään semmoisessa järjestyksessä, että viinit päälle ja pelottavia lentokokemukseni. Eli tässä on 2 tarinaa, mitä mä aion kertoa teille, ja ei mulkaan muuta, mennä vaan suoraan videoon. Ja ennen kuin mennään videoon, niin mä tosiaan haluan vielä mainita, että jos sä oot kiinnostunut lentokapteenin työssä tai lentokoneesta tai ihan mistä vaan ja haluat katsoa suomenkielistä sisältöä, niin suosittelen katsomaan Tapio on the Move-kanavan. Hän tekee tosi hyviä ja asiallisia videoita, että suosittelen käydä tilaamassa ja katsomassa. Mutta joo. Eli tää eka story on tosiaan tää, että viinit päälle, ja nyt kaikki varmaan miettiä, että Kalokis, mitä vittua, sä oot alaikäinen, että niinku miten sulla on tullut viinit päälle tai mitä hemmettiä. Mutta kuulkaas minua tässä asiassa, elikkä siis me istuttiin siis mun perheen kanssa ihan niinku normaalisti lentokoneessa, ja sit siinä kävi semmonen tilanne, että mun äiti sanoi, että joo, mun pitää lähteä vessaan, ja tässä tilanteessa hän istuu niinku siinä ihan, kun siinä on se 3 rivistä, hän istui siinä ihan vasemmassa penkissä, okei? Okay? Sitten siinä mun äitin pöydällä oli niinku kaikkea niinku kuppeja ja semmonen pieni viinipullo, mitä saa niinku lentokoneesta tilattua. Ja sit jotain niinku muuta. Semmoista kuitenkin turhaa, ei sen niin väliä. Mutta pointti on kuitenkin se, että se laittaa ne kaikki tavarat, joita se pääsee sitten penkiltä pois, niin se mun pikkupöydälle, missä mä istun. Et niinku siksi aikaa, kun se käy vessassa. Mun äiti vaan laittaa ne tavarat siihen pöydälle ja lähtee sitten vessan. Ja ei siinä mitään. Mä voin olla siinä ihan chillisti, mä katsoin vaan työtä puhelinta, kuuntelin musiikkia tai mitä ikinä. Ei se niinku mulla ollut ongelma. Mutta mä mainitsin vielä tähän väliin, että mulla oli valkoinen huppari päällä. Jengi voi tietää, mitä on menossa. Jollakin tasolla ainakin. Mutta siis mulla oli valkoinen huppari päällä, ja jos siihen tippuu viiniä, niin se ei lähde siitä ainakaan hirveän helposti pois. Mutta siinä sitten kävi sillä tavalla, että kun mä vaan istun siinä normaalisti, niin mä huomaan, siinä mun eessä on joku nainen, joka yrittää niinku sen penkin jotenkin niinku säätää jotain niitä vipuja siitä penkistä säädellä, ja jotenkin sitä penkkiä kun nojaa eteenpäin tai taaksepäin, niin sit siinä käykin silleen, että se koko penkki, siis se selkänoja, rämpsähtää ihan huolella. Se rämpsähtää niinku kunnolla silleen, että kaikki siitä mun pöydältä lensi mun päälle. Mä en muista kaikkea mitä siinä oli, mut kuitenkin isoimpana on se hemmetin pieni viinipullo, josta kaikki ne viinit lensi suoraan mun valkoiselle hupparille. Ja siinä mä olin silleen, että bro, miten sä teet, miten sä kuset ton homma, niin hankalaa sitä penkkiä säätää, ja sitten se nainen kattoo siihen taakse, se on se, että oi anteeksi, että ei niinku, en tiedä miten tää tolle rämsi tää penkki, mä oon niin pahollani, ja siinä mun iskä vaan siinä niinku Windowsiin että ei mitään, niillä ei maha mitään, se mäkin että joo, ei se haittaa, että on ihan, kyllä se ehkä lähtee se viinipesussa, että ehkä. Okei, mä tolleen sanonut, mutta mä vähän mietin sille, että joo, tää ei välttämättä ole niinku hirveän yksinkertaista. Ja sitten kun mun äiti tuli sieltä vessasta, se kysyi, että mitä tässä on tapahtunut. Tai siis se aluksi varmaan luuli, että mä olin ite niinku kaatanut ne viinit päälleni. Tyyli mä olisin yrittänyt ottaa se viinipullo juo kaiken siitä, ei vaan. Mut siis se ekalla varmaan luuli, että mä olin ite jotenkin tiputtanut se siihen. Mutta sitten kun mun äiti istasti siihen, niin mä sanoin sille, että joo, en mä tässä lentokoneessa viiti sanoa vielä, että mä sanoisin tuon lentokentällä, koska mä en halunnut sille mun eessä olevalle naiselle semmoista vähän niinku syyllisen oloa vähän niinku, jos mä puhun sitä ääneen, niin mä olisin, että joo, mä sanon sut tuon lentokentällä tai jossain, missä vähän rauhallisempaa, niin se olisi, että no okei, mutta se alkaa jotain pyyhkistä hupparissa, ja mä en teitä niin välittänyt, koska mä tiesin, että ihan sama miten sitä siinä pyyhkii siinä alussa, niin se ei vaan niinku lähe siitä. Mutta ei siinä mitään. Päästiin laskeutumaan mitä ongelmia, ja eipä siinä niinku muuta oikein tapahtunutkaan. Ja tosiaan tää mun toinen ja
valitettavasti viimeinen story kertoo mun pelottavimmasta lentokoneen matkasta ja ei ollut mitään, että ovi lentää irti ja joku syttyy palamaan. Ei, tää on vaan tämmöstä. Se oli vaan semmoista tosi kovaa turbulenssia, kun me oltiin laskeutumassa yhdelle lentokentälle ja mä ajattelin nyt kertoa, että mitä tässä tapahtui. Eli tää tosiaan alkaa samalla tavalla kuin toi viimekin story, elikkä siis me oltiin mun vanhempien kanssa just semmoisella 3 rivillä menossa kohti lomakohdetta. Ja sit siinä tulee peruskuulutus, että joo, että me nyt ollaan tässä laskeutumassa, että pistäkää turvavyöt päälle ja läppärit pois ja tälleen niinku perusjutut, mitä ennen niinku mitä nyt sanotaan ennen laskeutumista. Ja tosiaan meille oltiin sanottu tää juttu ja siitä hetkessä yli 15-20 minuuttia, niin musta vähän niinku tuntui siltä, että me niinku pyöritään ilmassa. Tai että me ei niinku olla laskeutumassa, vaan me niinku pyöritään ilmassa. Mä jopa sanoin ääneen silloin mun äitille, että joo, että musta tuntuu, että me pyöritään jotenkin tässä ilmassa tai silleen. Niin ei muuten mene kauaa, kun tulee kuulutus, että joo, että me ei päästä laskeutumaan, niin kova tuuli tuolla lomakohteessa. Mä en kyllä tiedä, miksi mä vaan sanon sitä lomakohdetta suoraan. Joo, sanotaan, tuolla on niin kova tuuli tuolla Gran Canarialla, että meidän on pakko mennä laskeutumaan Teneriffan lentokentälle. Ja siinä me oltiin sillä, että selvä, että kai se nyt vielä tässä niinku illan mittaan menee ohi, ettei tarvitse lentokentällä vittu nukkuu ja anteeksi kirosna, ei pitänyt sanoa, mutta sitten me niinku laskeuduttiin Teneriffan lentokentälle ihan niinku normisti. En nyt muista oliko butter landing vai minkälainen, mutta silleen kuitenkin, että se koko purkki ei räjähtänyt. Ei päästiin laskeutumaan. Sitten me ooteltiin siellä niinku lentokentällä noin tunti. Siis noin tunti ooteltiin siellä Teneriffan lentokentällä, että milloin me nyt päästään niinku sinne Gran Canarialle. Sinne missä on meillä hotelli varattu ja mistä pitäisi päästä niinku eteenpäin. Niin sitten sen tunnin jälkeen tulee taas kuulus, että joo, että nyt käydään yrittämässä laskeutumista, että ei oteta mitään riskejä, että jos on niin kova tuuli, ettei päästä, niin tullaan sitten takaisin tänne ja katsotaan sitten mitä tehdään, mutta mä veikkaan, että oli vähän cap, ettei riskeerata mitään. Tai no okei, mä sanon kohta, miten mä ajattelen tän. Mutta ei siinä mitään, lentokone lähtee nousuun ja sitten me niinku lennellään siinä hetkisenä, onko se nyt joku 70, 90, 100, en ole varma. Eikö se nyt ole joku ehkä 112 kilsaa niinku Teneriffa Gran Canaria väliin, ehkä about joku semmonen kilometrimäärä. Niin lennetään se siinä nopeasti ja sitten kun tulee kuulutus, että no niin, nyt me aloitetaan laskeutuminen. Oi voi. Siinä vaiheessa, kun mä alettiin laskeutumaan, mä tunsin se kone jo silloin heilu. Ennen kuin niinku ei mennyt varmaan montaa minuuttia sen lentokapteeni sanoista, kun alkoi aikamoinen. Niinku se lentokone heilu, niinku se tippui semmosiin korkeuksiin. Vähän niinku silleen, että siis se tuntui vähän siitä, että se on sit vapaa pudotuksessa silleen, että sä vaan niinku tiput ja nouset ja tiput. Siis se tuntui just semmoiselta tosi niinku häiritsevältä ja sitten kun se kone siinä heilu ja tippui noit korkeuksiin, niin mä jo mietin siinä vaiheessa silleen, että ai tääkö jo riski ottamista, nyt ollaan kyllä menossa aika pakolla läpi ja se oli vielä hyvä siinä yhdessä kohtaa, kun me oltiin siis niinku päästy ja sitä pahimmasta eteenpäin, niin yksi nainen huutaa siellä lentokoneen takana, että takaisin ja sitten mä olisin silleen, että joo ei nyt takaisin enää lähetä, kun pahimmasta selvittiin ja, mutta ei siinä mitään, me selviydyttiin lentokentälle ja se on mun pelottavin kautta traumaattisin lentokonekokemus tähän mennessä ja siitä selvittiin ja ei kuoltu, siinä on tosi tärkeä juttu ja näin poispäin. Mutta joo. Mutta jes, kiitti kun katsoitte videon, jos tykkäsitte, niin painakaa tykkäys-nappia ja tilatkaa mun kanavaa. Mitä on pakko tehdä, mutta mä arvostan sitä todella paljon ja sanokaa kommenteissa, jos haluatte jotain lentokoneisiin tai muuhun liittyvää. Mä voin tehdä aihevideoita ehkä ja jotain tommoista muuta vastaavaa, mutta mä nyt pääsen tehdä jonkun toisen videon pariin ja se ois moro.